Mutta hei, tervetuloa kaikille nyt sinne linjoille, se tippuu porukkaa ja tervetuloa Mikolle. Kiitos, että olet tullut tänne meidän liveen vieraaksi Kiitoksia näin kutsusta. sunnuntai-iltana. Ja tänään, mä en oikein osannut edes muutamalla sanalla kuvailla, että mikä nyt tänään olisi teema. Mä sulle sanoin, että jutellaan sijoittamisen aloittamisesta, mutta kun mä tiedän, että sulla on niin paljon kokemuksia sit ylipäätänsä ihmisten valmentamisesta ja sitten siitä oman talouden hallinnasta ja niin laajasti, niin mä ajattelin, että mä haluan vähän niin kuin ehkä vähän kaikesta puhua. Niin Joo. katsotaan, mihin tämä juttu Puhutaan vie. vaan. Puhutaan vaan. Katsotaan, mihin tämä vie. Ja tosiaan nyt kaikki, ketä siellä liveä seuraa, niin muistakaa, että saa laittaa sitten kysymyksiä tuohon tulemaan, niin sitten mä pyrin niitä hyvässä kohtaa aina Mikolta sitten kysymään, niin saatte vastauksia niihin teidän toivomiin asioihin. Mutta mennään asiaan, koska mä tuppaan sitä aina puhun niin paljon, että meillä loppuu tunnin aika, niin kerrotko vähän, että kuka sä oot, mitä sä teet? Joo, Sjögrenin Mikko ja valmennusyhtiö Varapuun perustaja. Viimeisen 13 vuotta on ihmisiä opetettu taitavammaksi rahan kanssa ja tekeen rahaa sijoittamalla. Oma tausta on sellainen, että 88 vuonna vanhemmat on myynyt perheyrityksen pois. Ja kun vanhemmat ja isovanhemmat on hiukan lahjoittanut osakkeita, siitä jäi pieni pesämuna, mitä ruvettiin sitten yhdessä pankin ja vakuutusyhtiön avustuksella sijoittaa, ja se ei mennyt ihan sillä niin kuin, minkälainen ajatus mulla oli sijoittamisesta, että se rahasumma pitäisi niin kuin kasvaa, vaan 90-luvun lamassa ensin puolet hävittiin, sitten ne rahat tehtiin sijoittamalla takaisin, ja teknokuplassa puolet hävittiin uudestaan, ja sitten sen pompun ja kautta jo päädyin sitten alalle töihin semmoiseen firmaan kuin Sijoitustalo Finlandia, nykyään se kulkee nimellä Finlandia Group, myymään sijoitussäästöeläkevakuutus, varainhoitopalveluita, ja sieltä sitten 2004-2005 vuokraturvalle hommiin tuomaan tätä sijoitusasuntojen ostotoimeksiantopalvelua markkinoille, ja siinä samassa rytäkässä tuli innostuttua tuosta asuntosijoittamisesta siinä määrin, että ensimmäiset kaksi sijoitusasuntoa ostin joulukuussa 2004 ja puolitoista vuotta myöhemmin niitä oli 21 omassa salkussa, ja silloin se markkina oli aika erilainen. Ne asunnot, yksiöt Kalliossa maksoi se 50 000, nyt ne maksaa 150 000, ja pankki vielä mielellään lainas niihin rahaakin, että ne saatiin ostettua, ja se on se tarina, millä on niin kuin lähdetty liikkeelle, mutta sekä näiden arvopaperipuolen sijoitusten että asuntojen kanssa me huomattiin, että ne vaikka asiakkaille, tutuille kavereille tarjosi niin kuin hopeatarjottimella niitä hyviä diilejä, niin ne ei siitä huolimatta, se homma ei toiminut, ennen kuin vasta sitten, kun niille ihmisille ruvettiin puhumaan siitä, että esimerkiksi niin kuin, että miten se asuntosijoittaminen oikeasti toimii. Ja ne ihmiset, jotka sen niin kuin hiffasivat, että miten se juttu toimii, niin kun ne osti sen ensimmäisen, niin ne osti toisen ja kolmannen ja viidennen, ja niin se juttu lähti niin kuin meneen eteenpäin. Että se oli enemmän niin kuin kiinni siitä, että me ajateltiin näin, että ihmiset voi jakaa niin kuin kolmeen ryhmään. On niitä, jotka ei osaa ja uskalla tehdä mitään peliliikkeitä näiden raha-asioiden kanssa. Sitten on niitä, jotka uskaltaa tehdä, mutta ne ei vielä välttämättä ymmärrä, mitä ne tekee, mutta ne tekee vaan. Ja ne saa satunnaisesti jotain tuloksia aikaiseksi. Ja sitten on se kolmas porukka, jotka niin kuin ymmärtää, että mitä ne on tekemässä ja tekee systemaattisesti niitä asioita ja saa sitten tietysti vähän systemaattisempia tuloksiakin. Ja mietittiin, että mitenkä näitä ihmisiä voitaisiin niin kuin tähän kolmanteen kategoriaan ohjata, ja todettiin, että se ei tapahdu niin kuin sijoitustuotteita myymällä tai sijoitusneuvontaa tekemällä, vaan nimenomaan se, että ruvetaan valmentamaan niitä ihmisiä. Ja siitä ajatuksesta 13 vuotta sitten pikkusen rapiat, niin syntyi tähän valmennusyhtiö Varapuu, ja sillä tiellä ollaan edelleen. No, monta tyyppiä on nyt oikein sun valmennusten läpi niin kun mennyt? Onko mitään tarkkoja lukuja tai suurin piirtein? Ei meillä ihan tarkkaa lukua ole, siis periaatteessa semmoinenkin olisi saatavissa, kun se vaan niin kuin tuolta asiakasrekkarista kaivaisi, mutta meillä on semmoinen summittainen luku, joka on tämän vuoden ehkä alusta, viime vuoden lopusta, se oli noin 30 000 ihmistä on mennyt valmennusten läpi. No niin. Kyllä tässä on keritty tekemään ja touhua, ja tässä oli
mitä oli vaan se 2018 vuonna naurettiin, että meillä oli vähän enemmän keikkoja kuin tsiikillä. Että tota. Se on hyvä mittari. Se on hyvä mittari, että nythän se ei ole paljon keikkaillutkaan, niin se ei ollut ihan kauhean vaikea lyödä se lukema. No joo, mä laitoin tuohon, että sä oot valmentanut tuhansia. Sitten mä rupesin miettimään, että onkohan siis tekin jo 10 000, mutta se olikin siis 10 000 oli nyt. Siis joo, pelkästään taitavaksi rahan kanssa valmennuksen läpi, tai sen edeltäjän vaurastumisen perusteiden läpi, on mennyt yli 10 000 ihmistä. Joo. Ja tähän väliin puhuinkin Instastoryissa tässä aikaisemmin viikolla, mutta siis itsehän olen ollut juurikin Mikon aivopesussa 4 vuotta sitten. Menin silloin, milläs nimellä se olikaan? Se on se nykyinen Taitavaksi rahan kanssa, mutta silloin se kantoi sitä eri nimeä. Se on varmaan ollut vaurastumisen perusteet silloin. Joo, just näin. Ja se oli silloin vain 1 päivän ja sen jälkeen mä oon käynyt niissä Taitavaksi rahan kanssa, nehän on 2 päiväisiä. Ja se on hyvä setti se 2 päivää, mutta 4 vuotta sitten eksyin tosiaan varapuun valmennukseen ja siellä tuli kyllä semmoisia ahaa-elämyksiä sen päivän valmennuksessa, että en voi muuta kuin lämpimästi suositella kaikille, joita kiinnostaa valmentautuminen, että teiltähän nyt löytyy sitten sijoittamiseen liittyviä ja sitten on niinku just oman talouden hallintaa, että on niinku hyvin tavallaan laaja paketti niitä erilaisia valmennuksia. Joo, se on niin kuin siitä ajatuksesta lähtenyt, että se oma talous täytyy ensin laittaa kuntoon, se on se pohja ja kivijalka, jonka päälle sitten muuta voidaan rakentaa. Sitten täytyy ymmärtää sijoittamisesta ylipäätään, että miten sijoittaminen toimii, miten korkokorolle toimii, pitää ymmärtää riskiä ja tuottoa niin edelleen. Ja sen jälkeen sitten tietysti vielä niin kuin omaisuuslajikohtaisesti, että meillä on niin kuin arvopapereihin oma päivänsä ja asuntoihin, kiinteistöihin omansa, raaka-aineisiin omansa ja sitten on vielä liiketoimintaan omansa, riippumatta siitä, että aloittaako liiketoiminnan tekemisen, tekeekö liiketoimintaa tai haluaako sijoittaa sillä tavalla, että niin kuin ostaa jonkun valmiin liiketoiminnan tai sijoittaa johonkin startuppiin, niin siitä täytyisi pikkusen ymmärtää, katsoa, että mitä sille bisnekselle kuuluu. Joo, ihan voin, on itse käynyt, taisi jäädä 1 valmennus käymättä, että ihan en saanut diplomia, mutta muuten on kaikki varapuun valmennukset melkein läpikäynyt, että joku sieltä jäi vielä uupumaan, että ihan diplomia ei tullut, että vaikka siellä innokkaasti niissä kävinkin. Täytyy tarkistaa, mikä se on, niin tulet paikkaan, niin saadaan se diplomi sulle. Niinhän, tämä on jäänyt vähän kaivertamaan, että mä oon ajatellut, että mun täytyy ottaa selvää nyt, että olikohan se nyt raaka-aineet vai mikä sieltä jäi uupumaan, niin täytyy hommaa, että pitäähän se diplomi nyt sitten saada. Mutta hei, mihin sä itse sijoitat, nyt kun tuli näistä omaisuuslajeista puhetta, niin mihin kaikkiin sulla tulee sijoitettua? No, valikoima on tietysti tässä matkan varrella päässyt paisuun, ehkä välillä tuntuu, että vähän turhankin leveiksi, mutta asunnot ja kiinteistöt on edelleen se mikä on tavallaan sen salkun pohja ja perusta. Meillä on noin 10 000 neliöä asuntoa, kiinteistöä, teollisuushallia omistuksessa ja vuokrattuna eteenpäin. Kaikki ei ole mun henkilökohtaisesti, tai itse asiassa ei ole tällä, no vielä on 1 asunto henkilökohtaisessa nimissä, mutta siitäkin tehdään syyskuun 1. päivä kaupat, että niin sen jälkeen kaikki on firman tai firmojen nimissä, mitä omistaa sitten käytännössä muiden ihmisten kanssa porukalla. Meillä on erilaisia kimppafirmoja vähän riippuen siitä, että mitä ollaan tekemässä. Sitten on sijoitettu aika paljon erinäköisiin tämmöisiin niin kuin startuppeihin, pieniä siivuja, toistaiseksi vielä ihan älyttömän huonolla hitreitillä, että niin kuin se on ollut semmoinen kankkulan kaivo suorastaan, että mikään niistä ei ole vielä niin kuin lyönyt läpitten, mutta ehkä sekin päivä vielä joskus koittaa. Ja sitten tietysti niin liiketoimintaa tehdään ja koitetaan kehittää tämän valmennusyhtiön puitteissa ja muutama muu ajatus on tuossa tietysti startupeissa. Se sijoittamisen ajatus on se, että sijoitetaan vain sellaisiin firmoihin, johon voidaan jollain tavalla antaa sen rahan lisäksi myös jotain osaamista, kontakteja, jotain muuta, millä tavalla pystyttäisiin niin kuin hyödyttämään sitä bisnestä. Mutta sen lisäksi tulee tehtyä päiväkauppaa pörssissä vähän sen mukaan, että milloinka sitä ehtii tekemään. Niin se on se, mihin niin kuin tällä hetkellä resurssit riittää.
Joo. Mites nytten, vaikuttiko paljon niin kuin sun sijoitusstrategiaan korona vai onko se enemmän semmoista pitkän tähtäimen sijoittamista, että ei tullut tehtyä mitään suurempia peliliikkeitä vai pitikö harkita uudelleen omaa strategiaa? No ei se oikeastaan, mun on eri omaisuuslajeissa noin raaka-aineet, tuosta unohtu vielä sujuvasti mainita. Oli sen verran pitkällä, kun meillä oli justiinsa lauantaina eilen raaka-aineet valmennus Helsingissä, niin se oli sen verran kaukana tämä juttu, niin et myöskin niin kun raaka-aineisiin on tullut sijoitettua sekä niin kun paperimuotoisena että fyysisinä, mutta niin kun sanotaan, että et lähinnä niin kun, se, että näin jälkeenpäin taas, kun sitä käyrää katsoo, niin siinähän on niin kuin spektaakkelimainen sorttaamisen ja sen jälkeen niin kuin oikeinpäin. Niin kuin, siinä oli niin kuin hyvä määrä rahaa tehtävissä, mutta sanotaan tänään niin kuin liiketoimintojen niin kuin, tai keskittyminen liiketoimintoihin niin häiritsi sitä keskittymistä, että se olisi tarvinnut siinä ruudun ääressä päästä istuun, koska se, että kun sen jättää sen käyrän vahtimatta, niin se sitten aina osuu jonnekin raja-arvoon ja siellä kone heittää pihalle sieltä diilistä, mutta ei siinä niin kuin oikeastaan ihan hirveitä tapahtunut. Meillä oli yksi ainoa vuokralainen, joka kysyi, että saako tänä kesänä pitää heinäkuun taukoa vuokranmaksusta, mutta se oli maksanut jo 3 kuukautta vuokria sisälle etukäteen, niin sehän meille vaan sopi sitten, mutta et ei oikeastaan ole tapahtunut niin kuin oikein mitään ihmeellistä siinä mielessä, että kyllä tuossa oli niin kuin spektaakkelimainen sorttaamisen ja sijoittamisen paikka kyllä tässä niin tämmöisessä pompussa, ja se oikeastaan, minkä takia se jäi tekemättä, niin se putosi yllättävän nopeasti, yllättävän paljon, ja siinä oli semmoinen haaste, että niin kuin pörssien raja-arvot tuli tielle, että kun se ei ollut välillä päivällä kuin 15 minuuttia auki koko Dow Jones tai S&P 500, kun ne laittoi sen kiinni, kun se putosi niin paljon niin äkkiä, niin se oli se niin kuin tuli ja meni, ja sitten olet sillä niin kuin, että no, tämä on vähän tylsä peli, että kun tavallaan tietää, mitä pitäisi tehdä, mutta kun ei siihen pääse kiinni, kun ne laittaa se jumiin, mutta mä jotenkin usko, siis sanotaan, että nyt esimerkiksi niin kuin tänä viikonloppuna, kun tuossa käveli pikkusen Helsinkiä keskustaa ympäri, niin siellä on esimerkiksi Kampin kauppakeskuksessa on aika monessa ikkunassa on, että myymälä lopettaa tai konkurssi loppuu myynti tai joku tämmöinen, niin sanotaan, että todennäköisesti se nämä koronan vaikutukset rupeaa nyt vasta näkyy niin kuin oikeasti tuossa, että niin kuin pörssi heilahti, mutta tässä niin kuin reaalitaloudessa ne rupeaa näkyy vasta nyt. Joo. Mielenkiintoinen syksy voi olla kyllä tulossa, että miten se sitten tulee niinku käytännössä oikeasti näkymään. Tuntuu, että vielä jotenkin se tuntuu, että korona tuli ja meni, vaikka varmaan just vaikutukset tulee vasta nytten ja eihän se kuitenkaan silleen ohi vielä niin ole. Niin, toivotaan, ettei tulisi mitään kauhean räyhäkkää toista aaltoa eikä toista sulkutilannetta, koska sitä tämä talous ei kestä, kun ei se oikein meinannut kestää tuota ensimmäistäkään. Pidetään peukut sille. Valmennuksista sit haluaisin nyt vähän jutella ja ehkä just se, että kun sä oot saanut sitä näkymään sit siihen, että millaisia tyyppejä siellä valmennuksissa oikein käy ja millaisilla tarinoilla ja millaisia tuloksia he saavat aikaan, niin pystytkö sanoa yhtään, että millaiset ihmiset päätyy niin kuin teidän valmennuksiin? Onko se joku tietty ongelma, minkäkaan ne aina tulee sinne, vai onko hyvin erilaisia eri taustoista olevia, niin olisi vähän siitä kiva kuulla. Joo, toki 30 000 valmennettavaa niin mahtuu aika monen sorttista joukkoa ja erilaista tarinaa, mutta sanotaan noin niin kuin, että jos me mietitään sitä, että jos mietitään asiakasryhmittäin, niin asiakasryhmiä on karkeasti 4. Ja me on hiukan tylpästi jaettu tää sillä tavalla, että on niin kuin on mies- ja naisasiakkaita, ja sitten niin kuin ikäjakauma on niin kuin alle 30-vuotiaat ja yli 30-vuotiaat. Niin siitä tulee tämmöinen nelikenttä, jossa niin kuin mielenkiintoista on se, että alle 30-vuotiaat miesasiakkaat löytää meidät verkosta tai kuulee kaverilta, ja ne niin kuin tulee ovesta sisään, niin niille ei tarvitse niin kuin kauheasti
myydä ja markkinoida, että ne on kiinnostuneita ja ne tulee paikalle ja sitten ilmeisesti, nyt en tiedä ihan varmaksi sanoa, mutta ilmeisesti heidän mukanaan tulee sitten nämä alle 30-vuotiaat naisasiakkaat ovesta sisään, jotka on kiinnostuneita, mutta elämäntilanne on sellainen, että se raha käytetään kodin rakentamiseen, sisustamiseen ja muihin tämmöisiin asioihin, ja meidän puolesta jokainen tietysti saa tehdä omilla rahoillaan mitä tykkää, mutta se fokus ei ole vielä niin kuin sijoittamisessa, että sitten se on niin kuin taas plus 30-vuotiaat naiset, niin sitten se menee niin kuin yleensä sillä tavalla, että siellä on muutama tämmöinen skenaario, mitkä aiheuttaa sen, että sitä rahasta kiinnostutaan, josta ensimmäinen on se, että äitiysloman jälkeen palataan töihin. Ja ruvetaan miettimään, että okei, että nyt kun tässä on jälkikasvua, niin nyt tämä täytyisi jotenkin hoitaa varmaan fiksummin. Että niin kuin se kaikista kallein käsilaukku ei ole ehkä niin kuin se juttu, mihinkä ne eurot siinä kohtaa sitten käytetään. Ja toinen tietysti on se, että niin kuin nämä valitettavammat skenaariot on se, että sit jos päädytään avioeroon, niin siellä joko niin, että ei jää käytännössä mitään ja se talous ajautuu kriisiin ja siitä joudutaan ottaa koppi. Tai sitten siellä on se kuusinumeroinen summa, se puolet rivitalon myynnistä tullut summa tilille ja mietitään, että en ole ikinä nähnyt noin paljon rahaa kerralla ja niin kuin, että nyt tähän täytyisi ottaa jotain kantaa ja ehkä siellä on saattanut olla niin, että se toinen osapuoli pariskunnasta on hoitanut niitä rahaa ja talouteen liittyviä asioita ja sanotaan, että okei, että no nyt se lähti ja nyt tähän jää niin kuin isolla ja rahaa, että nyt tämä täytyisi jotenkin fiksusti hoitaa. Tai sitten se kolmas skenaario on se, että plus 30-vuotiaiden niin kuin vanhemmat on joko vaihtanut hiippakuntaa, että se perintö on tullut, tai sitten sitä ruvetaan miettimään, että mitenkä näistä perintöasioista voisi omien vanhempien kanssa jutella, että kun tiedetään, että siellä on sitä, tätä ja tota, niin se on tietysti, se on aina hiukan niin semmoinen hankala keskustelu käytäväksi, mutta nämä on ne skenaariot, mistä yleensä nämä plus 30-vuotiaat naiset kiinnostaa, ja sitten taas käy niin kuin toisinpäin, että nämä tuonne plus 30-vuotiaat miehet tullessaan, jotka niin kuin tyypillisesti tunnistaa siitä, että kun ne tulee penkkiin, niin ne istuu siellä tällä, että joo, mä tiedän tämän homman. Ja niin kuin, että mä oon käynyt siellä, täällä ja tuolla, ja sitten kun niiden kanssa tunnin verran juttelee siinä, niin ne kädet tulee pois puuskasta, ja sitten ne rupeaa nojaan eteenpäin, ja sitten 2 tunnin kohdalla ne rupeaa kirjoittaa muistiinpanoja, ja sitten jos se pariskunta jotain jatkoa ostaa, niin sitten se on yleensä vielä tämän pariskunnan tämä miesasiakas, joka sanoo, että no minä otan tämän jatkokurssin. Että niin kuin, ja no tästä syystä meillä on sitten se, että jos molemmat ottaa, niin se on niin kuin, se ei ole 2 kertaa se lipuhinta, vaan se on 1,5. Eli niin, että sen toivotaan, että ihmiset opiskelisivat niin kuin pariskunnat yhdessä tätä, niin silloin siitä saa niin kuin järkevämpiä keskusteluja aikaiseksi. Aikaiseksi sitten iltapalapöydässä ja aamupalapöydässä tai missä ihmiset niitä nyt sitten tykkää jutella. Ja mun mielestä jokaisen kannattaisi olla omista raha-asioistaan kiinnostunut. On ne sitten rahat erillään tai yhdessä jonkun kanssa, mutta se, että niin kuin asioista niin kuin keskusteltaisiin ja sovittaisiin ja suunniteltaisiin. Joo, mä oon ollut nyt poikkeussääntöä, koska mä olen ollut alle 30, noin 24, kun mä eksyin, ja mä toin mun yli 30 miehen sitten valmennuksiin, niin mä olin nyt poikkeussääntöön, että meillä meni nyt niin kuin näin päin, mutta oli siinä kyllähän totta, että rahat meni kodin sisustamiseen ja kaikkeen kivaan hömppään, ja sitten tajus, että tämä ei ole kauhean kestävällä pohjalla tämä rahan käyttö. Tätä mallia, niin sillä tulin sitten vähän hakemaan inspiraatiota teidän valmennukseen, että oppis vähän fiksummaksi rahan käyttäjäksi. Ja sitähän minä kyllä sieltä sain. Että ja kannustan myös monia tuohon, että minusta on kiva, että teillä tavallaan tuetaan sitä, että sinne tullaan myös pariskuntana, että jos on se toinen puolisko ja siellä näkee paljon pariskuntia, että kyllä se helpottaa niitä aamupalakeskusteluita ja iltapäivän kahvihetken keskusteluita ja muuta, että käydään niin kuin yhdessä ja ehkä saadaan yhteistä näkemystä. Että kyllä meilläkin, kun mä tulin muutaman kerran ihan valmennustäpinöissäni kotiin, niin on kivempi tulla yhdessä sieltä valmennuksesta kuin se, että itse tulee ja on niin kuin niin täynnä niitä ideoita ja inspiraatiota ja fiilistä, niin
Se toinen ei ole ihan siinä samassa Se voi olla, että se, niin, mielentilassa. se voi olla, että siihen ei omin päin päädy samanlaiseen innostukseen, että siellä on niin kuin hyvässä lykyssä vielä niin kuin ollut jälkikasvun kanssa vähän kinaa ja ne iltamurot on kaatunut ja oma lätkäjoukkuekin on vielä hävinnyt illan pelin, niin siinä kun se toinen tulee innoissa ja pyörii kuin helikopteri, niin se voi olla, että siinä on vähän sellainen niin Joo. kuin, vähän niissä Siinä ne jutuissa kohtaa. sovittaa. Jaa. Joo, se sitä on ollut havaittavissa, että ne kohtaa, niin sinänsä kannustan kyllä, että voi heti mennä sinne puolison kanssa, että jos vaan tästä innostuu lähteä, niin suosittelen. Okei, no mutta laidasta laitaan on porukkaa. Se nyt on silleen selvä, että siellä on kyllä kiva, että itsekin huomaat, että on paljon, ja siis ihanat tapahtumat, että huomaat, että on paljon miehiä ja naisia. Että esimerkiksi siellä huomaat, että ei ole mitään semmoista, että vaikka meidän johonkin sijoitusmessuille, niin 90% on miehiä ja vaan 10 naisia. Että siellä on niin kyllä sekä että, ja ikähaarukka on tosiaan ollut musta, niin varmaan 20 sinne 70. Varmaan joka valmennuksessa, että Joo. on tosi kiva nähdä, että siellä on niin eri-ikäisiä, eri taustoilla olevia ihmisiä. Joo, ja se on, niin, se on tietysti semmoinen, kun on havaittu, me on tehty muutaman kerran, siis asia on tietysti tärkeä, jos me mietitään, että Suomessa on 500 000 ihmistä ulosotossa, melkein 400 000 ihmistä, joilla on maksuhäiriömerkintä, niin sitten jos tehdään joku tämmöinen kampanja, missä on jossain niin kuin spesiaalitarjouksessa muutaman tunnin verkkokurssi siitä, että miten niin kuin velkaongelmistaan pääsee eroon, niin se vaan niin kuin, se on tietysti looginenkin päätelmä, että ne ihmiset, niin niiden maksukyky ja maksuhalukkuus sitten taas jatkokoulutuksille, niin ei vielä ole siinä kunnossa, että niin kuin, että se on niin kuin, tämmöiset asiat vaikuttaa, että sitten taas jos tehdään joku tämmöinen, että mistä löydetään rahaa sijoittamiseen tai mitä asioita pitää ottaa sijoittamisessa huomioon, niin silloin tietysti luonnollisestikin tavoitetaan erilaisia niin kuin kohderyhmiä. Kyllä. Mutta niin kuin, kyllä se niin kuin, sanotaan, että sieltä löytyy kyllä niin kuin taustoiltaan hyvin monenlaista. Ja kun meidän ajatus on se, että me halutaan saada aikaiseksi 10 000 taloudellista läpimurtoa Suomessa. Että jollekin se läpimurto voi olla se, että saa ne pikavippinsä maksettua tai luottokorttinsa maksettua tyhjäksi. Tai joku haluaa ostaa purjeveneen, joku haluaa ostaa sijoitusasunnon, joku haluaa ostaa 100 sijoitusasunnon. Niin kaikkea tätä löytyy sieltä niin kuin tuloksista ja taustasta. Et siinä mielessä tietysti hyvin yksilöllisiä taustoja ja tuloksia. No niin, katsotaan, hei, mitkä on sitten niitä ihmisten yleisimpiä niin kun haasteita? Sanotaan nyt, että jos ehkä puhutaan, niin kun, jos se tulee taitavaksi rahankaan, että tämmöiselle peruskurssille, niin mikä se niin kun haaste siellä taloudessa niin kun on? Oletko tehnyt jotain semmoista yhteenvetoa, että mikä se yleisin haaste ihmisiä tuppaa olemaan? No, kyllä se yleisin haaste on ton rahatarinan kanssa. Ja se, niin kuin se, mikä on rahatarina, niin rahatarina on se, että niin kuin meillä on tietynlaiset ajatukset, uskomukset ja tavat toimia sen rahan kanssa, mitkä me on peritty vanhemmilta, isovanhemmilta, koulusta, mediasta, omia kokemuksia siihen matkan varrelle. Ja tämä rahatarina, se pyörii meidän alitajunnassa, niin me tehdään tavallaan automaattisesti niitä samoja asioita. Jos me halutaan muuttaa meidän tuloksia, niin silloin meidän kannattaisi pysähtyä hetkeksi miettiin sitä, että niin kuin perkaan sitä läpi, että me ensinnäkin tiedostettaisiin, että meillä on tämä rahatarina, toiseksi, että mistä se on tullut, minkälaisia juttuja siellä on, ja mietitään sitä, että viekö nämä kohti niitä mun tavoitteita, vai pitääkö ne mua paikallaan vai viekö ne mua ihan vallan eri suuntaan. Ja tämä on niin kuin se, että kun ihmiset vähäksi aikaa pysähtyisi pohtiin sitä omaa rahan käyttöönsä, niin ne todennäköisesti löytyy sieltä, tai tämä löytää sieltä monennäköistä, tämä tarjoaa niin kuin mahdollisuuden loistaviin oivalluksiin, tämä tarjoaa myöskin mahdollisuuden mielensä pahoittamiseen, koska niin kuin moni näistä asioista on niin yksinkertaisia, että luonnossa oravakin nämä osaa. Se oravat kerää käpyjä silloin, kun niitä on, eli kesällä. Ne laittaa niitä jemmaan, kun ne tietää, että talvella niin niitä on hankalampi saada, kun on metri lunta. Ja jos me mietitään, että miten ihmiset käyttää rahaa, niin ihmiset rupeaa säästämään rahaa vasta sitten, kun se loppuu. Niin ethän se silloin enää voi säästää. Mutta sitä rahaa pitää säästää silloin, kun sitä on. Ja tätä on niin kuin
tavallaan niin kuin kaikki ymmärtää tämän, tai niin kuin tämmöinen, että sä et voi kuluttaa enemmän kuin sä tienaat, niin kaikki tietää se. Siinä ei ole kellekään mitään, niin kuin, mä en ole ikinä nähnyt, siis yksikään niistä 30 000 asiakkaasta ei ollut sillä, että ei vitsi, että tämä ajatus mullisti maailman, kun kaikki on, että joo, niin. Mutta sitten kun me ruvetaan laskemaan niitä euroja ja katsoa, että tämän verran tuli palkkaa ja mihinkä tämä kaikki raha menee, niin sitten todetaan, että jaha, luottokortilla on viimeinen viikko kuukaudessa jatkettava, että kaikki saadaan niin kuin tehtyä. Niin sellaiset ihmiset tietää sen, mutta silti ne tekee jotain muuta, mitä ne varsin hyvin tietää, että niin kuin, vaikka ne, että mitä niiden ei pitäisi tai kannattaisi tehdä. No tämä on vähän, monesti mä oon just niin kuin puhunut just tästä taloudenhallinnasta, niin vähän sama kuin painonhallinta, että kyllähän nyt ihmiset ylipäänsä niin kuin tietää perusasiat terveelliseen elämäntapaan ja näin, mutta ei me aina välttämättä toimita sitten kuitenkaan sillä tavalla, että täytyy sanoa, että mulla oli just semmoinen, meni tunteisiin se valmennus silloin ekan kerran, kun olin, koska tuli niinku semmoinen, että oikeasti näinkö tyhmä mä oon ollut. Että, niinku, että totta, että sitä rahaa kannattaisi jättää vähän säästöön, että kaikki on tullut käytetty, että niin yksinkertaisia asioita, että just silleen, että loukkaannuin itseni sisällä näistä asioista, että tuli niin niinku, jotenkin hölmöolo, että nämä on tosi yksinkertaisia asioita, että miten ei ole niinku osannut toimia oikein, niin siinä tajuu, että miten paljon just niillä tunteilla on niinku vaikutus asioihin ja just sillä niinku omalla rahatarinalla, kun sitä rupesi sit pohtimaan, että miten siellä omassa perheessä nyt onkaan puhuttu rahasta ja millaista mallia on saanut ja näin, että siitä se lähti niinku tavallaan purkautumaan sitten niinku ne asiat, mutta että kyllä tuli silloin niinku niin tyhmä olo, täytyy sanoa, että ihan semmoinen, että oravakin osaa ja minä en tajunnut. Niin. Tämä on niin kuin mielenkiintoinen juttu, tämä rahatarina siinä mielessä, että mehän tehtiin siis koululaisille peli, kun 2016 tuli opetussuunnitelmaan, että lukio ammattikouluikäisille pitää opettaa henkilökohtaista taloutta. Ja opetushallitus muutti opetussuunnitelmaa, ne päästiin sparraamaan heidän kanssa. Ja samaan aikaan, kun ne muutti sitä opetussuunnitelmaa, niin me tehtiin sen opetussuunnitelman mukainen peli, joka on mielenkiintoista, että se opetussuunnitelma on hyvin päällekkäin tuon meidän taitavaksi rahan kanssa, valmennuksen kanssa. En väitä, että opetushallitus kopioi meidän valmennuksen sisällön opetussuunnitelmaansa, vaan sanon, että he tuli siihen tulokseen, että ne on niitä samoja asioita, oman talouden perusasioita, mitä ihmisille pitäisi opettaa jo koulussa. Tehtiin peli, se on ensimmäinen digitaalinen, ensimmäinen pelillinen opetussuunnitelman mukainen niin kuin peli. Voitettiin Finnish Game Awardsin hyötypelisarja, ja se on siis niin kuin löytyy kännykän applikaatiokaupasta molemmille, siis iPhoneille ja Androidille, täysin ilmaiseksi pelattavissa. Se on suunnattu 12-17-vuotiaille nuorille, mutta ihan aikuiset ihmiset on sitä pelannut, ja muistaakseni meillä oli tämmöinen haastekisa, niin 11-vuotias nuori nainen voitti sen haastekisan, ja se on edelleen ykkösenä. Sellaisella pisteluvulla, että mäkin olen sitä jonkun verran tuo niin kuin hakannut sitä peliä, mutta mä en pääse edes samoille 10 000 000 luvuille niissä pisteissä. Mutta niin kuin se pointti on tässä se, että nyt niin kuin Euroopan maat on ruvennut ihmettelemään tai miettimään sitä, että kun Suomi pärjää koulujen PISA-vertailuissa, pärjää onnellisuustesteissä, että niin kuin, mitä täällä tehdään, ja ne totesivat, että okei, täällä on lisätty tuommoinen opetussuunnitelmaan, ne oli pikkusen niin kuin katsellut, että mitä maailmalta löytyy, ja totesivat, että tuo Money Flow Challenge-peli on niin kuin hyvän tuntunen peli, ja tarkoituksena oli se, että se jalkautetaan niin kuin koulujärjestelmään muuallakin Euroopassa, mutta yhden ison pankin ja yhden ison säätiön toimesta tehtiin tai tekivät kohderyhmäkartoituksen. Ja sen kohderyhmäkartoituksen tulos oli se, että jo 11-vuotiailla nuorilla on urautunut käsitys rahasta, eli tarkoittaa sitä, että se rahatarina on jo syntynyt. Et siitä on niin kuin ympäristöstä katsottu sitä, että miten rahan kanssa toimitaan ja touhutaan, ja niin kuin saatu pikkusen ensimmäisiä kokemuksia sen viikkorahan kanssa. Ja niin kuin näin edelleen, että niin kuin, no, meillä on toinen peli nyt tulossa 7-11-vuotiaille, mikä oli jo tavallaan tuotantolinjassa ja putkessa muutenkin tulossa, mutta todettiin, että on ehkä sitten niin kuin se, millä tavalla sinne täytyy, niin kuin, että se on niin kuin huomattavasti nuorempana, ei lukioikäisenä, vaan me ruvetaan puhumaan niin kuin
siitä asti, kun nuoret koulussa on, niin näitä asioita pitäisi niin kuin ihan sieltä saakka opettaa. Joo, mielenkiintoista, että tosiaan voi ajatella, että 11-vuotiaana on alkanut niin kuin muodostua niin kuin jo silleen vahvaksi rahatarina, että se tulee niin kuin niinkin aikaisin ja tavallaan niin paljon havainnoidaan sitä ympäristöä ja mitä vanhemmat tekee ja mitä he puhuu ja näin poispäin. Ehkä sitä nuorena ja lapsena varsinkin vielä entistä enemmän imeä jotenkin vaan itteensä sitä, eikä niin kuin, ei ole sellaista suodatinta, että voisi itse vielä pohtia, että onko tämä asia nyt oikeasti näin, vaan kaiken vaan imee itteensä niin kuin tosta noin vaan. Oman elämän supersankarit, iskät, äitit ja mummat ja vaarit. Siinä tekee ja touhua ja vasta 6 ikävuodesta eteenpäin meille kehittyy sen aliteunan lisäksi tietoinen mieli, millä me voidaan tavallaan sitten vasta myöhemmin kyseenalaistaa että niin kuin asioita, että onko toi totta ja onko tämä niin kuin mulle hyödyllistä ja mitä tämä niin kuin tarkoittaa oikeasti. Et siihen saakka niin se kaikki juttu menee sinne niin kuin kellariin asti suoraan, suodattamattomana ja sitten sitä voidaan niin kuin aikuisiellä myöhemmin pohtia, että kuinka hyviä ne meidän ajatukset ja taidot on, ja siis niin kuin ylipäätään, että ihmiset koittaa käyttää rahaa semmoiseen asiaan, mihinkä sitä ei ole tarkoitettu. Et kun me törmätään niin kuin tämän tästä siihen, että ihmiset sanoo, että raha ei tee onnelliseksi. Sanoit, ei teekään, kun se ei ole rahan tehtävä. Rahan tehtävä on helpottaa kaupankäyntiä, että jos joku viljelee perunoita ja toinen porkkanoita ja sitten ne voi keskenään vaihtaa niitä, mutta jos on asiaa suutari ja se suutari ei halua ei perunoita eikä porkkanoita, niin se on helpompi, että sä vaihdat ne itse viljelemässä perunat rahaksi ja asioit sillä rahalla. Ja tämä on niin kuin se rahan idea. Niin missään siinä palaverissa, kun raha on keksitty, niin ei ole sanottu, että yksi ranskalainen vielä, viiva vielä tähän niin kuin rahan ominaisuuksiin. Sen pitää tehdä ihminen onnelliseksi. Niin, että ei se tee. Se ei lähetä meihin mitään onnellisuusväreilyä ja myöskään mitään, mitä me rahalla voidaan ostaa. Esimerkiksi, että jos sulla on rahaa ja jos sä haluat purjeveneen, niin osta purjevene. Sen jälkeen sulla on purjevene. Mutta se purjevenekään ei tee sua onnelliseksi. Se purjevenekään ei lähetä suhun. Se juttu, missä se menee niin kuin tavallaan, meillä on niin kuin väärin ymmärrys, on se, että kun sä meet tuosta noin purjehtiin, on niin kuin mukava keli ja pikkusen takatuuli ja sit sä niin kuin mietit siinä, että tästä näin kato kohti auringonlaskua ja että mitenkä mä näen arvut ja purjeet säädän tässä ja sä mietit niitä juttuja ja sit sä huomaat olevas onnellinen. Niin sä otat, että tämä purjehtiminen tekee musta onnellisen. Sillä että ei tee, kun se, että sä et ajattele niitä työasioita, mikä sua harmittaa tai jotain muuta ongelmaa. Niin se, että ja niin kuin tästä syystä se, että jos me koitetaan niin kuin haalia rahaa tai omaisuutta siitä syystä, että niin kuin tämä tämmöinen niin kuin tavallaan niin kuin taloudellinen vapaus tai turva, vapauden tunne, turvallisuuden tunne, ne on molemmat tunteita. Tunne tulee ajatuksesta, se raha ei lähetä suhun turvallisuuden tunnetta. Taloudellinen vapaus on ennemminkin sitä, että sulla on rahaa tilillä ja sulla on vapaus valita, mitä sä sillä teet. Kun sen sijaan, että sulla on joku määrä rahaa ja sit sä oot, että nyt mä oon turvassa. Niin sillä että ehkä oot, ehkä et oo. Riippuu siitä, mitä niin kuin maailmassa tapahtuu. Että niin kuin, eihän tämä niin kuin, no, se lajin helppous on tässä niin kuin siinä mielessä viehättää. Että eihän sitä tiedä, että tuosta saattaa huomenna kävellä pussin alla ja se olisit siinä vahingossa. Toki tietysti toivotaan, että tarkoituksen mukaan, mutta niin kuin, vahingossa. Ja voi olla, että se oli siinä. Niin ei se euromäärä tilillä ei turvannut sua. Joo, ja mä uskon jotenkin kans noiden valmennuksien myötä niin kuin itse, ja kun on työssä sitä omaa rahatarinaa, niin tajus, että just oikeastaan just mitä vähemmän haluaa asioita, niin sen onnellisemmaksi niin kuin tulee, että et tosiaan se tavaroiden niin kuin haluaminen ne tavallaan aiheuttaa semmoista negatiivista rahapuhetta oman pään sisällä, koska loputtomasti ei ole varaa kaikkeen, ainakaan useimmilla. Ja sitten niin aina puuttuu jotain. Niin, just joku on rikki, joku puuttuu, ja sitten sä keskityt siihen, että multa puuttuu toi, just. Ja sitten kun mä saan sen purjeveneen, niin sitten mä oon onnellinen. Just sitten katsot sillä, että jollain kaverilla on 15 jalkaa pidempi purjeveneen, sillä, että no sitten kun mä saan 15 jalkaa pidemmän purjeveneen, niin sitten mä oon onnellinen. Sillä, että tuskinpa. Niin. Että sä voit olla onnellinen sen purjeveneen kanssa tai ilman, että se ei tuu siitä purjeveneestä, vaan niin kuin.
Joo, siis toi on, ja siis hyvin yksinkertaisia asioita, mutta se on jännä, miten ne on niin syvälle uurtunut päähän, niin kuin ne tietyt semmoiset, varsinkin statusasiat ja just, että pitää olla tietynlaiset just vaatteet ja autoja, tämmöiset, mutta sitten kun jollain on kuitenkin aina se parempi auto tai hienompi talo tai kivempi koti tai muuta, että se on loputon, että nyt kun mä ryhdyin mun ostolakkoon puoleksi vuodeksi, niin mä huomasin, että tavallaan, että oli tosi helpottavaa, kun näki ihanan vaateliikkeen, niin sitten totesi, että ah, vitsi, että mä en edes viitti mennä sinne, koska mä en voi ostaa mitään. Niin tuli hyvä fiilis, koska mulla ei tullut semmoista, mikä mulla normaalisti ehkä tulisi, että se vaate onkin niin kallis, että mä en raaski ostaa. Ja sitten mä ajattelin, no niin, eipähän ollut tähänkään nyt sitten rahaa. Niin tulee semmoinen negatiivinen kierre siitä, että on tosi hyvä, että saa sitä rahapuhetta itselle positiiviseksi justiinsa. Ja se vaatii just sitä ajatusten ja niiden uskomusten työstämistä kyllä. Että siitä kiitän varapuun valmennuksia, että on tullut jotain työkaluja vähän työstää korvien väliä tämän, just tämän niin kuin rahatarinan osalta ja ylipäätänsä, että miten ajattelee rahasta ja materiasta ja näin poispäin, niin siitä on Hyvä, ollut hyvä. apua. Hyvä, hyvä. Hyvä, hyvä. Hei, mikä sun mielestä on sit yleisin syy, että mikä estää ihmisiä niin kuin aloittamasta sijoittamisen? Et koska mä oon nyt tässä huomannut, että on paljon ihmisiäkin vaikka, että ketkä et on jo ehkä se rahajuttu hallussa ja oma talous ja et on, niin puhutaan paljon, että vitsi, että kiinnostaisi aloittaa sijoittaa, mutta ei se kuitenkaan niin kuin aloiteta. Et mikä siinä tekee niin kuin sen, mikä on se suurin este sille, että mistä pitäisi päästä niin kuin yli? Siinä on muutamakin asia, mitkä siinä niin kuin ihmisiä tavallaan tökkii. Me ajatellaan sitä, että kun sijoittamisenhan voi aloittaa niin kuin tyyliin 15 euroa kuukaudessa. Mutta se, että jos sä laitat 15 euroa jonnekin indeksirahastoon, Nordnetin superrahastoon, johonkin tämmöiseen, niin sä ajattelet, että se on niin vähän. Se 15 euroa on niin vähän, että ei sillä ole mitään väliä minnekään. Ja nyt se juttu on siinä, että se tapa, että sä laitat sitä rahaa sivuun ja sijoitat ja sä pistät sen niin kuin sillä tavalla, että se kasvaisi korkoa korolla, niin se tapa, että sä teet sen kuukausittain, on tärkeämpi kuin se, että onko se 30 vai 50 vai 100. Koska sä voit aina sitä mukaan, kun sä totut siihen ajatukseen ja sä oot saanut sen aloitettua, niin sä voit aina niin kuin vähän kerrassaan kasvattaa sitä ja totutella siihen juttuun. Ja toinen juttu on se, että niin kuin ihmisillä on tämmöinen ajatusvirhe siinä, että ne ajattelee, että mä rupean sijoittamaan sitten, kun jää rahaa. Niin sillä, että ei semmoista niin kuin palkkaa olekaan. Se on edelleen rahaongelma, jos joku ihminen on niin kuin joka kuukausi sillä, että taas jäi niin paljon rahaa tilille, että mä en tiedä, mihin mä tämän kanssa joudun. Se on edelleen rahaongelma, mutta se on harvinaisempi. Yleensä se on niin, että se palkka on käytetty kolmannen viikon loppuun ja sitten neljäs viikko aina pidätetään hengitystä. Maksetaan sillä luottokortilla ja pahimmassa tapauksessa mennään vielä ottaa jotain pikavippiä siihen, mutta niin kuin, se pointti on siinä, että vaurastuvat ihmiset sijoittaa ensin ja ne elää sillä lopulla. Sitten kun se raha on sijoitettu, tämä kannattaisi vielä mielellään automatisoida, heti kun se palkka tai mistä ikinä sitä rahaa nyt sitten pankkitilille tulee, että heti kun se tulee, niin sä laitat siitä jonkun osuuden. 10% voisi olla hyvä niin kuin nyrkkisääntö, mutta prosentteja ei voi verkkopankissa siirtää, niin sitten se tarkoittaa sitä, että sä sanot, että okei, no laitetaan 50. Sitten kun sä laitat sen meneen, niin sä et todennäköisesti huomaa sitä, vaan ne rahat loppuu siellä kolmannella viikolla tai neljännellä viikolla ihan samalla tavalla kuin ennenkin, koska meillä on tämmöinen niin kuin sisäänrakennettu termostaatti sen rahan kanssa. Että jos meillä on vähän rahaa tilillä, niin termostaatti rupeaa niin kuin jarruttaa sitä rahan käyttöä, ettei mennäkään leffaan ja pizzalle, vaan katsotaankin kotona telkkaria ja vedetään mikropopcornia. Tai sitten taas, että jos tällä niin kuin syksyllä, kun ne veronpalautukset tömpsähtää tilille, niin sitten se termostaatti huutaa punaista, että nyt se pankkikortti heti taskusta ja tuonne stokkalle niin kuin sen kortin kanssa, että tämä täytyy saada tämä raha pois täältä. Että niin kuin meidän pääkoppa sanoo, että täällä on liikaa rahaa tilillä, että täytyy hävittää jonnekin, että tämä niin kuin käy, koska me on totuttu johonkin tiettyyn summaan siellä pankkitilillä. Että ensimmäisellä viikolla on tämän verran, toisella viikolla on tämän verran ja neljännellä viikolla se rupeaa sitten olemaan aika pieni. Meillä on tavallaan niin kuin erilainen tunnehinta siihen rahaan. Et heti kun se palkka tulee, josta nyt sanotaan, että se tulisi vaikka nettona 2 000 pankkitilille, ja sä laitat siitä 100 sivuun, ja 1900 jää, niin sun pääkoppa on sitä mieltä, että 1900 on aika paljon, että on ok.
Mutta jos sä koitat tehdä se loppukuusta niin, että sä oot käyttänyt kaikki muut, sulla on se viimeinen satanen tilille. Sä oot, että okei, no tällä mä nyt sijoitan sitten. Niin sun pääkoppa sanoo, että eikä nyt kaikkia rahoja sijoiteta. Että eihän tähän, niin kun, teikö, että jossain kohtaa pitäisi pitää niin kun, hauskaa. Ja se, että jos me sijoitetaan se raha, niin sehän ei tunnu miltään. Sä laitat sen rahan jonnekin. Ja se on niin kuin, tavallaan sä laitat sen niin kuin itsees varten jonnekin kasvamaan ja poikimaan, mistä sä voit ottaa sen niin kuin takaisin. Että jos sä maksat sähkölaskun tai jonkun muun, niin sittenhän se raha meni ja se ei ikinä palaa. Niin meidän pääkoppa ei erota näitä kahta asiaa toisista. Sä laitat sen raha jonnekin ja sä laitat, että sinne meni, se on pois tästä nyt heti tästä käytöstä. Ja se ei oikein tunnu miltään. Mutta se, että jos sä meet ostaan shoppailemaan uusia vaatteita tai teatteriin tai ravintolaan, niin se tuntuu heti hyvältä. Niin tämä heti hyvältä voittaa sen niin kuin, kamppailun aina siitä, että mitä sillä rahalla tehdään. Et jos joku tuntuu heti hyvältä, niin se on todennäköisempää, että se raha menee siihen. Ja tästä syystä niin se sijoittamisen aloittaminen vaan aina siirtyy ja siirtyy ja siirtyy ja siirtyy. Ja sitten kun sitä on aikansa siirtänyt, niin siinä on kehittynyt hyväksi. Toi on niin kuin story of my life. Toi on itsellä vieläkin toi termostaatti aika vahva kyllä, että tota, pääkoppa huutaa, jos siellä rahaa, tilillä on liikaa rahaa. Siellä ei kuulu olla rahaa, kun sen kuuluu olla loppukuusta budjetoitu niin tarkaksi, että siellä ei ole yhtään ylimääräistä. Minkä takia olen kovin innokas laittamaan kaiken rahan säästöön kautta sijoituksiin. Eli onneksi olen oppinut tämän, että itselle maksaminen, niin kuin tuolla Sanna kommentoikin, että itselle maksaminen on kyllä suurin yksittäinen oivallus oman talouden hallinnassa. Että hyvin yksinkertainen asia, mutta toi oli hyvä pointti, että kun sanoit, että se on se tapa, mikä tarvii oppia. Että aloitti sen sitten vaikka 15 euroa kuukaudessa, mutta että se on se rutiini, että siirrän rahaa niin kuin itseäni varten sivuun. Mutta tota, ja siinä sitten tulee vielä, vaan se, niin. Sitten vielä, että se on automatisoitu, niin sun ei tarvitse joka kuukausi pohtia sitä, vaan se suorapelotus laittaa sen jonnekin. Niin se tulee tehtyä. Niin kyllä. Se on tavallaan niin kuin se avain. Joo, ja siinä. Ja sitten se on hyvä, että ei tule mahdollisimman vähän rampattua se verkkopankissa aina katsomassa. Että tavallaan ne tietää, että no mulla tulee tämän. No se on varsinkin helpompaa silloin, jos on tietty palkka aina kuukaudessa, niin tietää aina ne summat, mitä ne on. Että toki jos on epäsäännölliset tulot, niin kuin mullakin on useimmiten ollut, niin sitten se vähän enemmän vaatii sitä budjetointia ja sitä seurantaa, mutta että aina ne on automatiolla pyörinyt kyllä. Mutta että tässä huomaa taas, että se on niin tunneasia, koska just kun sillä rahalla saisi jotain heti nyt kivaa versus, että siirrän nyt jotain varten, että ehkä kun olen joskus 60-vuotias, niin sitten käytän näitä rahoja. Niin, tota, niin se, että kun tiedostaa, että ne on niin tunneasioita, niin pystyy enemmän järkeillä kuitenkin, että hei, mun on fiksua siirtää se raha sinne sivuun. Että ei mene vaan tunne edellä koko aika niissä asioissa. Niin, ja sitten se vielä niinku se, että ihmiset rupeaa niinku hyvin tarkkaan miettimään sitä, että mihin se raha kannattaisi sijoittaa, että se tuottaisi, mutta ensimmäisen 5 vuotta, kun sen 3-5 vuotta, kun sen sijoittamisen aloittaa, niin se potti kasvaa enemmän siitä rahasta, mitä sä laitat sinne sisälle. Sen jälkeen sillä tuotolla on merkitystä. Mutta on niinku se niinku, tiedätkö, että ihan sama, aloita jostain, kunhan aloitat. Niin se, että sä laitat sen muutaman kympin tai muutaman satasen jonnekin, niin se potti kasvaa enemmän siitä. Ja hyvät uutiset on se, että kun sä rupeat laittamaan sitä rahaa, niin sua rupeaa kiinnostamaan se, että mitä sille rahalle tapahtuu. Ja sä rupeat todennäköisemmin oppiin tai opiskeleen sitä asiaa. Niin sulla on 3-5 vuoteen aikaa opiskella, jonka jälkeen sillä tuotolla on niin kuin erittäinkin iso merkitys. Jes, hyvä, että sanoit tuon. Mä muistan tuon sun valmennuksesta. Mä silloin ajattelin juuri, että koska mä uskon, että aika monella on toi, että ne ei aloita, koska näette, että mä en osaa kuitenkaan valita just sitä oikeaa rahastoa tai näin. Ja ehkä ei ole olemassa vain yhtä oikeaa rahastoa, että sekin olisi ihmisten hyvä muistaa, että on varmasti monia hyviä sijoituskohteita, mutta juurikin se, että 3-5 vuotta, niin että sinne voi sitä rahaa laittaa ja opetella sit siinä samalla. Ja kyllä muakin on niin kuin ehdottomasti ruvennut se kiinnostaa koko aika sitä enemmän, mitä enemmän siellä on niin kuin sitä rahaa tavallaan kiinni niissä osakkeissa ja rahastoissa, että, tota, että automaattisesti tulee sitten enemmän seurattuakin asiaa. Ja sitten yhtäkkiä siitä alkaa saada vähän samanlaista hyvää fiilistä kuin ennen siitä ostamisesta kaupoissa, että huomaa, että se oma osakesalkku kasvaa ja näin, niin, tota, niin siitä on tullut sellainen positiivinen juttu. Mutta hei, nyt mä alan valmistelemaan mun loppukysymyksiä, koska kohta mä huomaan muuten, että tunti alkaa kohta mennä. Tota, sitten 2 kysymystä vielä, niin nytten
tähän väliin, että neuvot, no sijoittamisesta kiinnostuneille, no tulikin nyt se, että kannattaa aloittaa. Se nyt oli se, ja 3-5 vuotta on aikaa tässä hyvin opiskella, ennen kuin sitä tuottoa alkaa sinne niin kuin oikeasti jo kertymään, ja korkoa korolle efekti alkaa tekemään sinne töitä. Mutta tähän väliin mä otan tuolta kysymyksen, kun joku kysyy, että mikä olisi hyvä valmennus 18-vuotiaalle, just tämmöiselle itsenäistyvälle nuorelle ihmiselle, niin mitä valmennusta teiltä suosittelisit? Kyllä mä lähtisin sillä taitavaksi rahan kanssa valmennuksella, että 2 päivää kun laitetaan niitä oman talouden palikoita oikeaan järjestykseen ja mietitään sitä, että miten se raha saataisiin myöskin poikimaan, että siinä käydään myöskin sitä ajatusta läpi, että osa rahoista pitäisi sijoittaa. Vaurastumiseen tarvitaan 3 asiaa, siihen tarvitaan aikaa, rahaa ja korkoa korolle. Niin tämä taitavaksi rahan kanssa valmennus on nimenomaan siihen, että katsotaan sitä oman talouden lukuja, että me löydettäisiin sitä rahaa sijoitettavaksi ja sitten se, että miten sen ajan kanssa se saadaan niin kuin sen korkoa korolle -periaatteen kautta kasvamaan. Niin, joo. Niin siitä se lähtee. Löytyy livenä joo. Ja löytyy verkossa. Joo. Voin suositella juuri kyseistä valmennusta kyllä. Mun mielestä se on nuorille tosi hyvä. Ja mitä nopeammin nuoret nimenomaan tajuu tämän sijoittamisen ja korkoa korolle -ilmiön, niin sen parempi, että aika on kyllä rahaa tässä hommassa. Että saa huomattavasti enemmän rahaa kerrytettyä, kun tajuu homman 18 vuotta, kun tajuu vaikka 50 vuotta. Että, että Kaksi, ihan kaksi, niin. loistava lahjaidea. 20 kaveri, jos laittaa 100 euroa kuussa sijoituksiin ja jos se saisi sille 10% tuoton, se laittaisi 20-30 rahaa sisään, 100 kuussa eli 1200 vuodessa eli 12 000 yhteensä. Niin 10 vuoden panostuksella 100 euroa kuussa, 12 000 euroa 10% tuotolla, niin 6-5 kaverilla olisi eläkepottia 6 500 000. Jos tämän saman aloittaa 30-vuotiaana, laitat 100 kuussa 30-65 saakka, niin sinne menee joku 42 000 rahaa sisälle ja sä pääset 340 000, eli puoliväli. Niin toinen kuin kuvastaa sitä, että se aika on sen sijoittajan paras kaveri. Joo. Tässä älkää nyt kaikki viilelkö ranteita auki, että jos siellä on vaikka ne 40, niin kannattaa edelleen aloittaa. Että kyllä itseään tulee välillä silleen, että miksi en aloittanut tätä jo 18-vuotiaana, kun olen tehnyt töitä 13-vuotiaasta asti, että olisihan tässä sitten rahaa kertynyt ennen sitä 24 ikävuotta, mutta parempi aloittaa myöhään kuin ei milloinkaan. Eli kannattaa aloittaa heti. Ja Katja kysyy, että mikä oli pelin nimi? Pelin nimi on Money Flow Challenge. Money Flow Challenge kirjoitetaan ja lausutaan tällä tamperelaisella rallienglannilla. Money Flow Challenge. Jees, kannattaa käydä katsoa se, ja niin kuin Mikko sanoi tuossa, niin se oli nytten, oliko se 12-17-vuotiaille noin suunnattu? Joo. Jees, loistavaa. Sitten hei, viimeistä kysymystä viedään. Millaiselta markkinat sitten näyttää nyt, että kun ihmisiä voi olla, että vähän niin kuin jännittää, voi olla, että siellä on nyt linjoilla semmoisia, joita kiinnostaa asuntosijoittaminen, ja voi olla, että kiinnostaa ihan se osakesijoittamisen tai rahastosijoittamisen aloittaminen, niin onko sinulla jotain ajatuksia jakaa, että uskaltaako nyt niin kuin aloittaa? No, ei tässä nyt valintatalon tuulikaappiinkaan voi jäädä makaamaan, heittäytyä sinne marketin karkkihyllylle kiukuttelemaan, että jos me mietitään niin kuin esimerkiksi se, että jos aloittaa 50 tai 100 kuussa, niin se on ihan sama, mitä siinä niin kuin tapahtuu sen ensimmäisen 3-5 vuoden aikana. Se, että sitä rahaa laittaa sinne on niin kuin, ja markkinat tekee edestakaista liikettä joka tapauksessa. Ja sitä voi opiskella myöhemmin. Sanotaan, että jos kyse on tämmöisestä, niin se, että aloittaa, on tärkeämpää kuin että löytää sen oikean sijoituskohteen. Kyllä, markkinoilla varmaan tapahtuu heilahduksia. Mä en jaksa uskoa, että tämä korona oli vielä tässä, vaan me todennäköisesti tullaan näkemään jonkun näköinen, siis tuohan on niin kuin markkinahäiriö, kun se menee kuukauden alas, tulee kuukauden ylös ja sitten jatketaan niin kuin mitään olisi tapahtunutkaan, niin mä epäilen, että siihen joku korjausliike kyllä tulee ja täytyykin tulla.
Mutta enemmän se riski on siinä sijoittajassa kuin siinä sijoituksessa. Et mitä se sijoittaja ymmärtää siitä, mitä se on tekemässä, minkälainen se sijoittajan suunnitelma on. Taitavat sijoittajat pystyvät tekemään arvopaperimarkkinoilla rahaa silloin, kun kurssit nousee, ja ne pystyvät tekemään rahaa silloin, kun kurssit laskee. Asuntomarkkinoilla tämä on hankalampi juttu, että siellä sitä rahaa pystyy tekemään arvonnousulla vaan silloin, kun hinnat nousee, ja sitten täytyisi osata tulla pois siitä markkinasta ja odottaa, että hinnat laskee, ja sitten mennä uudestaan sinne sisälle. On meillä korona tai ei, niin jossain ihmisten on pakko asua joka tapauksessa, ja jotta se mahdollistuu, niin jollain aikajänteellä niiden pitää maksaa myöskin kuukausivuokransa, ja jos se sijoitusasunto on ostettu oikein sillä tavalla, että sä katsot, että mistä ne ihmiset haluaa niitä asuntoja vuokrata, niin ostat sen asunnon sieltä. Katot sen asunnon ja taloyhtiön läpitte, että se on niin kuin hyvässä kunnossa. Selvität sen, että se on oikein hintainen. Katot, että se diili on tehty oikein, lainotettu oikein, lainan koron nousulta on suojauduttu. Ja sitten se oma talous on siinä kunnossa, että niin kuin sun ei tarvi myydä sitä, jos tapahtuu jotain häspäkkää taloudessa. Että sä niin kuin selviät siitä smoothisti ylös. Tai ylitte, koska se on niin kuin se tapa, jolla asuntosijoittamisella tai muullakin sijoittamisella häviää, että me joudutaan johonkin tunnekuoppaan, ja sitten me todetaan, että nyt tästä täytyy äkkiä päästä eroon, että annetaan tähän vaikka ilmaiseksi, kunhan päästään eroon tästä. Niin se ei ole se tapa, miten sitä rahaa sijoittamalla tehdään, vaan se, että niin kuin ymmärtää sen, että mihin on sijoittamassa, ja sitten suojaa sen oman selustansa sillä tavalla, että ei olisi ainakaan pakko siinä huonolla hetkellä mennä sitä huonoa hintaa myymään sitä kohdetta. Mutta niin kuin, ei ole tavallaan niin kuin mitään semmoista, että teen näin, niin tämä on pommin varma ratkaisu. Vaan niin kuin se pointti on tavallaan siinä, että jos meiltä kysyt, mihin kannattaa sijoittaa, niin mun vastaus on se, että omaan osaamiseen. Et sit kun sun ei tarvi enää kysyä keneltäkään sitä, että mihinkä mun kannattaisi sijoittaa, olisiko tämä mulle hyvä sijoitus, niin sitten aletaan olla aika pitkälle. Joo, kannattaa tosiaan. Mä itse kävin 2 vuotta Varapuun valmennuksissa. Mä olin 2 vuotta OLX-jäsen, eli siihen pakettiin kuuluu kaikki mahdolliset valmennukset. Niin on varmasti paras raha, jonka itseäni laittanut, että uskon, että ne tuottaa hyvin nopeastikin itsensä takaisin niin kuin hyvillä päätöksillä ylipäätänsä. Että sijoitusasunnossakin, niin jos ostat huonon asunnon, niin siinä voi helposti mennä useita tuhansia tai kymmeniä tuhansiakin heti jo vähän niin kuin sijoituspieleen. Että kyse on kuitenkin isoista ostoksista. Että sinänsä uskon myös tuohon, että siihen omaan osaamiseen kyllä kannattaa ehdottomasti panostaa. Mutta hei, valmennuksista nyt nopeasti vielä, kun meidän aika loppuu, niin onko teillä, lähteekö normaalisti näillä näkymin syksyllä nyt valmennukset pyörimään, vai onko jotain muutoksia tullut niihin? No, meidän tahtotila on se, että jos maailma jatkuu tällaisena kuin se just nyt on, niin kyllä me pidetään valmennukset livenä. Totta kai seurataan tilannetta ja katsotaan, että mitkä on niin kuin säädökset ja suositukset ja kaikki muut, mutta tällä hetkellä siis niin kuin, no, hotellit on ilmoittanut, että tapahtumia voidaan järjestää, mutta noin puolet siitä väkimäärästä, mitä siihen saliin mahtuu, niin saa ottaa väkeä sisälle. Mutta niin kuin, jos ei sitä nyt missään niin kuin vasiten kielletä tai tapahdu jotain niin kuin uutta ja yllättävää, niin sillä ajatuksella mennään, että ne järjestetään, mutta sen lisäksi me myöskin, kun me keväällä pelkästään tehtiin striiminä, live-striiminä niitä, niin ne myöskin striimataan. Eli jos joku ei halua tai uskalla tai voi tulla paikan päälle tai on jostain pitkän matkan päästä, niin se onnistuu myöskin verkon ylitte. Se on erilainen kokemus varmasti, mutta toisaalta niin sitten matkustamiseen ja hotelleihin ja mihinkään muuhun ei mene aikaa eikä rahaa, vaan sen voi tehdä niin kuin mukavasti kotisohvalta, mutta mä oon kyllä sitä mieltä, että se porukka, joka siellä on paikalla, niin siitä tulee erilainen kokemus. Erilainen kyllä. Kokemus, kun voi se vieruskaverin kanssa siinä oikeasti niitä kokemuksia vaihtaa.
Joo, ja sanotaan näin, että teidän valmennukset on poikkeuksellinen valmennusympäristö, koska suomalaiset keskustelevat siellä keskenään ja ihmiset Ja puhuvat vielä rahasta rahasta, niin. nimenomaan ja vielä rahasta. Että kyllä mäkin lämpimästi suosittelen ihmisiä, jos vaan on mahdollista, niin menee ihan paikan päälle, koska mäkin olen saanut sieltä hyviä tuttuja, kenen kanssa tulee sparrailtua rahajuttuja ja näin poispäin. Se on tosiaan erilainen kokemus, mutta hyvä tietää, että on noin live-stream-jututkin, että jos nyt on jostain Rovaniemeltä ja, tai muutenkin, että on jotain riskiryhmää näin, niin ettei uskalla vaikka vielä tulla johonkin tapahtumiin, niin on sekin mahdollisuus. Niin suosittelen kaikille lämpimästi, käykää tsekkaamassa Varapuun sivut. Taitavaksi rahankaan nyt se 2-päiväinen valmennus, mistä mäkin olen aloittanut silloin 4 vuotta sitten. Ja sitä suosittelen kyllä, kun tuolla kysyttiin, että kannattaako ostaa jollekin vaikka lahjaksi, niin voisin sanoa, että varmasti niin kuin ihan paras lahjaidea ikinä ostaa tuommoista jotain niin kuin talousvalmennusta tai rahavalmennusta just niin kuin nuorelle ihmiselle, että tsekatkaa sieltä ja voin myös suositella näitä asuntoiltoja ja rahailtoja, jos niitäkin on syksyllä tulossa, niin ne on sitten On sellaisia kyllä. lyhyempiä. Lyhyempiä arki-iltasettejä, niin ne on kyllä kans ihan huippuja, että niille kans lämmin, että niissäkin olen käynyt ja ihmiset ovat niitä kovasti kehuneet. Hei, kiitos sulle Mikko, ihan super paljon, tunti hurahti taas tosi nopeasti. Olisi ollut varmasti vielä vaikka mitä kysyttävää, mutta tämä live ei tahon nyt yli tuntia näitä haastatteluja tehdä, niin me laitetaan tässä vaiheessa purkkiin ja tämä video tallentuu nytten Instagram TVn puolelle ja sitten lisätään vielä YouTubeenkin. Ja sitten katsottavaksi niin on sitten myöhemminkin sieltä vielä katsottavissa, jos ei nyt päässyt ihan alusta asti mukaan. Hyvä, hyvä. Löytyy sieltä. Ja vielä Oikein paljon, oikein paljon kiitoksia. Oleksessin hintaluokka on sillä tavalla, että siinä on noin 13 000 eurolla sitä tavaraa sisässä. Ja se myydään, noissa tapahtumissa on tarjous, että se on karkeasti puoleen hintaan. Se on noin 6 000. 6 000 paketti, jos se nostaa, ja sitten se perhelippu on sitten siitä puolet. Että semmoisessa hintaluokassa liikutaan. Yes, ja itse tosiaan olen käynyt sen All Accessin, ja se kyllä kannatti, että se oli hyvä sijoitus itseen. Että ja siellä valmennuksia pystyy joustavasti käymään, ja kerrankin ihan vuoteen kerran kaikkea, niin sai vähän toiselle vuodelle siirrettyä, että kerkäs kaikki käytyä, että hyvin on homma pelittänyt. Mutta hei, ihanaa sunnuntai-iltaa kaikille, ja Mikolle kiitos, että tulit liveen ja toivottavasti ihmiset sai hyviä ideoita ja aha-elämyksiä. Kiitos. Jes, ja ollaan kuulolla. Katsotaan, mikä valmennus multa puuttuu, että täytyy hommata Varapuun diplomi. Hyvä, hyvä. Hyvä, jes, moi moi.